Sie haben nichts Unrechtes getan. Työprojektit luistaa aivan mahtavasti. Ei ole koskaan ollut oikeastaan koko mun historian aikana näin paljon keikkaa kuin nyt. Was Sie mit Ihren medizinischen Forschungen erreicht haben, dafür werden Ihnen kommende Generationen dankbar sein. Sieltä on tulossa erittäin hyvää materiaalia ammattitaidolla tehty ja 3 biisihän mulla on tällä hetkellä ollut valmiina, mitä mä oon ympäri Suomea esittänyt. Ich übernehme für alles die volle Verantwortung. Mutta mä oon ihan tyytyväinen tähän biisiin kyllä, koska mä tosiaan sain muuttaa niitä sanoja ja niin kuin vähän vaikuttaa niin kuin itsekin siihen. Wir sprechen ein andermal darüber. Pääsääntöisesti sanotaan ihan 90%, yli 90% niin mennyt niin kuin yleisö on ollut aivan loistavaa ja hyvin vastaanottavaista. Was soll das heißen? Sie können Fegelein nicht finden. Mutta mielellään olisi se hienoa, että voitaisiin yhdessä laulaa myös. Dann suchen Sie ihn! Ich will Fegelein sehen! Sofort! Ei mua nyt se julkisuus enää sille, jossain vaiheessa nyt oli kiinnostavaa, kiehtovaa, mutta mua kiinnostaa enemmän vaan niin kuin se esiintyminen. Wenn er sich ohne Befehl entfernt hat, ist das Fahnenflucht! Verrat! Bringen Sie mir Fegelein!